internet tarkoittaa sitä, että pystyy jakaa monta asiaa niin kuin verkon läpi. Esimerkiksi ei tarvitse niin kuin matkustaa tai mitenkään lähettää postin kautta. Tiedonhankintaväline ja yhteydenpitoväline kavereihin. Pääsen niin kuin hakemaan informaatiota, tapaa ihmisiä Facebookissa. Mulle tulee sosiaalisesta mediasta heti mieleen just joku Facebook tai tälleen näin, että pidetään just yhteyttä niin kuin, no, elämänsä ihmisiin. Sosiaalisen median kautta mä taas niin kuin yhteyttäni Facebookiin, on niin kuin gallupeissa mukana ja jutuissa, jossa pääsen niin kuin hakemaan niin kuin informaatiota niin kuin vähän henkilökohtaisemmin. Sosiaalinen media on osa internettiä, että se on niin kuin keskustelufoorumi enemmänkin, missä ihmiset jakaa mielipiteitään ja näin, ja sitten informaatio niin kuin pelkästään on vaan internettiä enemmän. Käytän nettiä päivittäin. Päivästä noin 4 tuntia ainakin. Ihan joka päivä ja niin kuin koko ajan oikeastaan. Tietokone ja puhelin. Hyvin useimmiten puhelimella, mutta ehkä vielä useammin tietokoneella. Eri asioissa niin kuin eri laitetta, että just jos jotain bussiaikataulua, niin kännykkä. Tietokoneella just nimenomaan kotona. Julkisessa kulkuvälineessä niin. Ainakin tulee usein käytetty, jos yksi on, niin, niin. Jotain. Jos ja ei sit... ole musiikkia kuuntele tai niin muuta. Niin, niin ja sitten just kotona, jos ei ole mitään muuta tekemistä, niin sitten vaan avaa sen koneen. Ja... Suurin palvelu on varmaan, mitä mä käytän netissä, on Google, koska sieltä löytyy mitä haluaa. Skypeä tosi paljon. Sähköpostia, Facebookia tietenkin, YouTubea jonkun verran kanssa. Mä katson ohjelmia, tai siis mä en katso televisiota ollenkaan juurikaan, niin sit katsoo just niitä ohjelmia sieltä netistä ja sit just on Facebookissa. Yleensä se menee niinku pelaamiseen tälleen, mutta esim. Televisioon mä en katso melkein ollenkaan. Eli jos mua kiinnostaa vaikka joku uutinen tai joku tällainen, niin sit mä voin katsoa netistä. Pelailen, puhun ihmisten kanssa. Etsin informaatiota. On Facebookissa. Mä luen paljon blogeja, uutisia. Facebook ja YouTube. Katon kaikkia videoita, kuuntelen musiikkia. Sitten tabin kautta aika paljon kaikkea, niin kuin Instagramia. Suurin osa, mitä mä tapaan niin kuin kavereet netissä, on esimerkiksi puhumisohjelmien kautta niin kuin Skype, että niin kuin siinä pystyy puhumaan ilman, että sä maksat kauheat laskuja, esim. Puhelinlaskuja tai muut vastaavaa. Ja sitten kun me niitä tavataan, niin yleensä me puhutaan tai sitten me pelataan yhdessä ja sitten me puhutaan siinä samaan aikaan. Pelataan niitä pelejä. Meillä on Skypen kautta puhutaan toisillemme. Käytetään just niitä Facebookia, niin kuin tapaillaan toisemme, että niin kuin vaikka 17.00 tavataan, mennään tietokoneelle ja sitten vaikka pelataan yhdessä peliä niin kuin vaikka 5 henkilön kanssa. Facebookissa just ihan sattumanvaraisesti silleen, että jos kaveri nyt sattuu olemaan online-tilassa, niin ehkä sit saattaa siellä laittaa viestiä. Mutta nykyään kun älypuhelimessa on niin kuin nää, että voit lähettää siis niin kuin... Kaikki instant-messengerit, kuten niin. WhatsAppit ja muut tommoset. Että sen niin kuin välityksellä saa paljon nopeammin sit taas yhteyden. Parasta on se, että sieltä voi löytää tietoa mihin vaan. Saa tietoa nopeasti, jos pitää hankkia. Kaikki päivittyy nopeasti ja... Just se, että voi tänne ulkomaillekin pitää helposti yhteyttä. Mikä huononta on se, että kaikki niinku netissä ei ole niin luotettavaa. Ehkä sinne voi hukkua tavallaan. Et siellä on niin paljon kaikkea ja pitää olla tosi kriittinen, että mikä nyt on faktaa, mikä ei. Olisi tullut kaikkea nettikiusaamista ja muuta. Niin... Mun mielestä hidas netti on tosi huono juttu. Sanoisin kyllä molempiin. En ole niin kuin maailman paras käyttäjä, maailman fiksuin, mutta kyllä niin kuin mietin turvallisuutta aina, kun mä käyn siellä. Ainakin omasta mielestäni mä oon aika hyvä netin käyttäjä. Ainakin huomaa, jos joku on niin kuin joku skammaus, että esim. Joku yrittää huijaa sua rahaa tai jotain vastaavaa, niin ne huomaa aika helposti. Kyllä mä käytän turvallisesti nettiä, en mä eksy mihinkään hämysivustoille tai mitä. Tai paina, olet voittanut. Niin. Jotta... Kyllä mä niinku mietin aina tosi tarkkaan ennen kuin mä sinne jotain laitan ja en mä laita mitään yksityiskohtaisia tietoja itsestäni ja tolleen. Kyllä mä osaan siitä niinku suojautua. Itse tuoda niinku nettiin asioita, niinku monet tekee omia videoitaan, videologejaan, päiväkirjoja niin sanotusti. Mediakauneus tai silleen miten omaa profiiliä voisi saada niinku nätisti ulos netissä ja miten sitä voisi käyttää vaikka
työn haussa ja tällaista.